kuulumisia hiukan omasta tekemisestä ja valmennettavien tekemisestä. Eilen oli 4 vuoden hiihto. Minulla 52 kilometriä perinteistä. Nyt seuraavana päivänä tässä aamu palauttava lenkki käyty tekemässä. Voisin eilisestä vähän kertoa. Kaikki meni niin kuin oli suunnitellutkin. Tarkoitus oli saada itteni koko matka ajan mahdollisimman tiukalle ahistettu ja siinä omasta mielestä onnistui tosi hyvin. Suksi pelasi erinomaisesti. Siitä suuret kiitokset suksen tekijälle. Ja se jo mistä melkein tiesinkin, että sitten loppumatkasta rupeaa painaa niin yläkropaan voimat. Siellä selkeästi tuli pieni puutuminen siinä 40 kohdalla, mutta muuten meni oikein loistavasti. Jaloissa riitti voimat hyvin loppuun asti mennä, niin kuin tiesinkin jo tämä, että punttia on sen verran paljon tehty nyt talven aikana, että se alkaa pikkuhiljaa tuottaa tulosta. Sitten 2 muuta valmennettavata oli kanssa perinteisen 5-2. Siellä toisella erinomainen onnistuminen, toisella hiukan murheita suksen kanssa. Pitovoitelu vähän epäonnistui, hän joutui menemään tasatyöntöön sitten aika paljon ja 4 vuoden hiihossa on todella rajut maastot, niin se rupesi sitten loppumatkasta hiukan kostautumaan siinä. Ja 2 muuta valmennettavata oli sitten vapaan tyyli 5-2. Toinen niistä ekakertalainen erinomainen suoritus hänelle. Aikatavoitetta laadittiin hiukan löysempänä kuin mitä ajateltiin, että hän olisi tullut, mutta hän alittikin meidän tavoiteajan, mitä laitettiin, niin yli tunnilla. Ja ennen kaikkea se tärkeä homma siinä, että hän pääsi hyvävoimaisena maaliin ja näin myös onnistui. Pystyi ihan loppuun asti tekemään hyvin töitä. Suksi pelitti hänelläkin hyvin. Sitten toinen vapaan tyyli 5-2 menijällä hyvä suoritus hänelläkin. Tavoitteiden mukaisesti lähettiin ja maaliin tultiin tavoitteiden mukaan. Hujuntallissa nyt onnistuttiin erinomaisesti 4 vuoden hiihossa. Arvosanas 9,5. Tästä on hyvä lähteä seuraavaan viikkoon jatkaa huoltavia harjoituksia ja puntin merkeissä jatketaan ensi viikolla. Hyvä. Tsemppii tulevaan viikkoon.